Moi kaikki ja hyvää joulukuun 7. päivää. Joo. Eli joo, hyvää 7. päivää. Mulla on täällä kalenteri taustalla. Varmaan tarvitse tätä. Sori. Eli mä päätin aloittaa joulukalenteri teon ja tänään pitää tehdä paljon töitä, että saadaan 7. luku kiinni. Joo. Eli ensimmäisestä luukusta tuli. No mä näytän klipit, kun mä tein videota niistä kun mä avasin. No niin, tässä nyt näette pari klippiä siitä jutusta. Eli nyt mä näytän pari klippiä, kun mä avasin nämä luukut. Avataan ykkösluukku ja se on nyt tässä. Sitten se tulikin joulukuusi. Näytän huomioon. Nyt avataan luukku 2. Sieltä tuli joulupipari-pelti. Näytän huomioon. Sitten avataan 3. Joo. Tää 3 on vähän ulos. Joo. Sitten mä voisin tän 4 koska mä en halunnut, että tulee taas semmonen sakset tuli. Huomenna. Joo, eli tänään ollaan taas 5. luvun parissa. Lahjat. Nähdään 6. luukussa. Joo, mä avasin 6. luvun nyt jo valmiiksi. Se nimittäin 5. päivänä aukesi. Ja sitten oli vähän ongelmia laittaa sitä kiinni, kun se tippui sieltä. Ja mä avasin sen siis valmiiksi jo. Sitten nähdään se. Joo. Oho. Ei. Joo, tossa oli klippejä. Ja niin kuin varmaan näitte, siinä vikassa, niin toi 7 melkein aukesi. Niin kuin silleen. Melkein aukesi, koska ne on niin lähekkäin toisissaan, niin mennään etsimään 7. Tuossa on 20. Tuossa on 21, 22, 18. Ahaa, se on täällä. Mitäs minä näytän? Sieltä tuleekin jotain. Mitäs se on? Tyhjä. No otetaan se nyt sitten irti. Tästä mä nyt saadaan.